Tän Kisan 4 EK, se lähtee tuolta pellon laidalta. Tulee täältä pellon reunaa pitkin. Näin. Kurvaa tästä. Kääntyy tähän metsän siimekseen ja tuosta vasempaa. Ja heti tämän jälkeen on semmonen kohtuullisen muikea ylämäki. Käydään ajamassa se läpi kerran ja katsotaan pääseekö siitä pyörällä. Joo, eli tää latu tässä mäen alta näyttää täältä. Siinä on, kääntyy tosta heti oikealle ylös. Menee ensimmäinen polku. 10 metriä edemmäs, niin siitä lähtee toinen. Niin se ei ole hirveästi eroa ajettavuudeltaan, mutta molemmat on siinä on niinku vähän valinnaisia. Minusta aivan loistava yleisöpaikka, katsomopaikka, koska noin. Tässä näkee hyvin ton pelto-osan. Ja sitten tietysti tähän mäkeen varmaan syntyy vähän ohjelmaa, koska jollain aina vähän sutasee ja näin, mutta koitetaan tosta kerran ylös, niin, että meneekö se ajamalla vai ei. Mä lähden koittaan kakkosella. Mä luulen, että se on passeli täällä hiekka alla kuitenkin ja pitäisi olla ihan kohtuullista. Mä luulen, että mä yritän menee tasapään kuvasella vähän kurvertaa, niin siitä kyllä nousee, mutta ei tässä hirveästi voi niinku rentoutua, että joten siihen tarkkana olla, mutta näin se tulee ylös ihan ajamalla. Täällä on yksi puun kierto tässä, mutta tää todennäköisesti kaadetaan pois. Nyt jatkuu vähän tällainen loivampana mäkenä hetken matkaa. Ja sitten on enää tämmönen pieni niinku grande finaali. Tässä lopussa tää on kallioissa, pitäisi vähän sutaa, mutta nousee silti ihan kohtuudella ja tähän tää sitten päättyy. Tässä on toinen puunovitus ja tuosta latu jatkuu sitten jouheempana mettänä ja näin vois sanoa, että kannattaa tulla kattelee, mutta ei kannata tehdä hirveästi etukäteen pelästyä. Mulla on aika kypsä takarengas ja nousee ihan tollain kohtuusjärjettävästi pikkasen jumppaa ja se on siinä.